Jesaja, luku 2. Profetian sana, jonka Jesaja, Amosin poika, profetoi liittyen Jehudan miehiin ja Jerusalemin asukkaisiin. Ja tulee tapahtumaan päivien lopussa, että Herran temppelin vuori vahvistetaan vuorista ylimmäiseksi ja kohotetaan yli kukkuloiden, ja kaikki kuningaskunnat kääntyvät palvomaan sen ylle. Ja monet kansat tulevat ja sanovat, tulkaa, nouskaamme Herran temppelin vuorelle, Jaakobin Jumalan kirkkauden huoneeseen, että hän opettaisi meille ne tiet, jotka ovat oikeat hänen edessään, ja että me vaeltaisimme hänen lakinsa opetuksessa, sillä Sionista lähtee laki ja Herran sanan opetus Jerusalemista. Ja hän tulee tuomitsemaan valtakuntien välillä, ja hän tulee nuhtelemaan monia kansoja, ja he tulevat takomaan miekkansa auroiksi ja keihäänsä sirpeiksi. Kansa ei kohota asetta kansaa vastaan, eivätkä he enää opettele sotimaan. Jaakobin huone sanoo, tulkaa ja vaeltakaamme Herran lain opetuksessa. Sillä te olette hyljänneet sen, että pelkäisitte sitä yhtä voimallista, joka oli teidän vapahtajanne, te Jaakobin huone, koska teidän maanne on täynnä epäjumalia, niin kuin itämailla, ja ennustelijoita niin kuin filistealaisilla, ja vaellatte kansojen tapojen mukaan. Ja kultaa, eikä ole loppua hänen aarrevarastollaan, ja heidän maansa on täynnä hevosia, eikä ole loppua hänen vaunuilleen. Heidän maansa on täynnä epäjumalia, he kumartavat kättensä tekoja, sitä, minkä heidän sormensa ovat valmistaneet. Niin mies nöyryytetään ja ihmisten voiman uupuvat, etkä sinä anna heille anteeksi. He pakenemalla pakenevat kallion koloihin ja kätkeytyvät tomuun peljättävältä Herralta ja hänen kirkkautensa loistolta. Ihmisten ylpeät katseet nöyryytetään ja miesten voimat uupuvat. Ja tuohon aikaan Herra yksin on voimallinen, sillä se päivä tulee sotajoukkojen Herralta. Kaikkia ylimielisiä ja sydämessään ylpeitä ja kaikkia mahtavia vastaan heidät nöyryytetään. Ja kaikkia pakanoiden kuninkaita vastaan, voimallisia ja kovia vastaan. Ja kaikkia maakuntien hallitsijoita vastaan, ja kaikkia korkeita vuoria vastaan, ja kaikkia ylhäisiä kukkuloita vastaan, ja niitä vastaan, jotka majailevat korkeassa tornissa. Ja niitä vastaan, jotka leiriytyvät vahvistetun muurin sisäpuolelle. Ja niitä vastaan, jotka asuvat meren saarilla, ja kaikkia niitä vastaan, jotka asustavat kauniissa palatseissa. Ja ihmisten ylimielisyys nöyryytetään, ja miesten voimat uupuvat, ja Herra yksin on voimallinen tuohon aikaan. Ja epäjumalista tulee täydellinen loppu. Ja he kulkevat kallionkoloihin ja maakuoppiin, sen peljättävän Herran ja hänen kirkkautensa loiston edestä. Kun hän ilmestyy,
hajottamaan maan pahantekijät. Siihen aikaan ihmislapset halveksivat heidän hopeajumaliaan ja kultajumaliaan, jotka he ovat tehneet itselleen palvottavaksi. Epäjumalat ja patsaat saavat heidät astumaan kallionkoloihin ja kukkuloiden kielekkeiden alle sen peljättävän Herran edestä ja hänen kirkkautensa loisteen edestä, kun hän ilmestyy hajottamaan maan pahantekijät. Varjelkaa itseänne, ettette altistuisi sellaiselle ihmiselle, joka tekee Jumalan kuvan, jonka sieraimissa ei ole elämän hengen henkäystä. Sillä tänään hän elää, huomenna häntä ei ole, eikä häntä pidetä minään.